Kokoomus pitää sua tyhmänä. Orpon hallitus on tällä kaudella leikannut jo yli 600 miljoonaa euroa hyvinvointialueiden rahoitusta. Esimerkiksi romuttamalla hoitotakuun, heikentämällä hoitajamitoitusta, nostamalla asiakasmaksuja ja sulkemalla yöpäivystyksiä eri puolilta Suomea. Nyt eduskunnassa on säästölaki, jonka myötä jopa 400 miljoonaa euroa hyvinvointialueilta leikataan lisää. Ja sen lisäksi ollaan tekemässä 100 miljoonaa euron säästöt sosiaalihuoltoon ja palveluvalikoimaan. Näistä kaikista tulee yhteensä yli miljardin leikkaukset hyvinvointialueiden rahoitukseen tämän yhden vaalikauden aikana. Se on yli 20% siitä rahoituslisäyksestä, joka hyvinvointialueelle kuuluisi palvelutarpeen kasvun eli väestön ikääntymisen ja hintojen nousun takia. Hyvinvointialueelta irtisanotut työntekijät tai siellä hoitojonoissa hoitoaan odottavat ihmiset kyllä tietää, mihin Orpon leikkaukset on oikeasti johtaneet. Sitä ei kokoomuksen vääristely muuta yhtään miksikään. SDP haluaa, että kaikki pääsee hoitoon 14 vuorokaudessa, eli me halutaan tiukentaa hoitotakuuta. Me halutaan myös antaa hyvinvointialueille työrauha, eli varmistaa niiden rahoitus. Me myös halutaan, että jokainen saa oma hoitajan tai oman lääkärin, joka huolehtii siitä, että hoito jatkuu sujuvasti. Oiotaan tämä kokoomuksen vääristely, tykkää tästä videosta ja jaa se eteenpäin.